Erittäin hyvää huomenta kaikille näin pääsiäisen jälkeen. Odotetaan muutama minuutti, niin saadaan kaikki linjoille ja voidaan sen jälkeen hypätä aiheeseen. Tässä sillä välin kun odotetaan, niin kaikki voisi laittaa fiiliksiä, miten on pääsiäinen mennyt tuonne chattiin, niin päästään vähän sitä kautta niin kaikki aktivoitumaan. Tosiaan webinaari, josta tänään puhutaan, pidettiin ekaa kertaa noin 1,5 kuukautta sitten. Saatiin yleisöltä kaikissa meidän webinaareissa parhaat palautteet tähän mennessä, jonka takia ajateltiin, että tämä on semmoinen webinaari, joka meidän tosiaan niin kuin kannattaa ja halutaan ehdottomasti järjestää uudestaan, koska palaute oli tosiaan näinkin positiivinen. Tervetuloa tosiaan kaikille, jotka olette linjoilla. Toivottavasti kaikilla on pääsiäinen mennyt hyvin. Ja tarkoitus tosiaan tänään käydä läpi koko asiakkaan niin kuin ostopolun mittaamista, jotta ymmärretään niin kuin paremmin, että miten markkinointi tänään on muuttunut. Me tosiaan pidettiin tämä kyseinen webinaari ekaa kertaa muutama viikko, tai noin 1,5 kuukautta takaperin. Ja saatiin tähän tosi hyvät palautteet, jonka takia ajateltiin, että pidetään tämä kyseinen webinaari myös uudestaan. Odotetaan ihan minuutti, niin saadaan kaikki osallistuneet linjoille. Yes. Hei, ruvetaan pikkuhiljaa oikeastaan niin kuin aloittelemaan ja käymään läpi, että minkä takia tämä koko konversiopolun mittaaminen on yleensäkin tärkeää. Yleensä puhutaan tosi paljon siitä, että, niin kuin, että mitä pitää tehdä, mutta aika vähän puhutaan siitä, että miksi jotain tiettyä asiaa pitää tehdä, jonka takia se, niin kuin, mihin mä tykkään keskittyä, on aina siihen miksiin siinä taustalla, koska kun ymmärretään tietyllä tapaa se miksi, niin on huomattavasti helpompi sen jälkeen niin kuin ymmärtää, että minkä takia näitä asioita sit kannattaa tehdä. Nythän jos lähdetään katsomaan sitä niin koko ostopolkua, niin sehän, minkä takia Lidu on perustettu, on se, että ainoastaan 2% niistä verkkosivukävijöistä keskimäärin konvertoituu liideiksi. Ja se iso kysymys, mitä me lähdettiin Lidun aikoinaan ratkaisemaan, oli se, että miksi ainoastaan 2% konvertoituu. Ja tämä on mun mielestä kysymys, mitä mä kysyn suurimmilta yrityksistä, joiden kanssa mä keskustelin, ja aika harva osaa vastata tähän. Ja iso syy siihen on, että aika harva on ylipäätään miettinyt sitä. Ja jos palataan niitä, ja lähdetään niin kuin pilkkomaan tuota vähän syvemmälle, että minkä takia se konversio on niin pieni, niin Market oli tehnyt tutkimuksen, jossa selvisi, että 96% vierailijoista, jotka on sun verkkosivuilla ensimmäistä kertaa, ei ole valmiit ostamaan. Nyt, jos me ajatellaan sitä, että 96% ei ole valmiita, eikä se tarkoittaa sitä, että tosi moni ostoprosessi nykyään vaatii yhä useamman niin kuin vierailun siellä verkkosivustolla. Mitä isompi hintapisteen ostos, niin sitä enemmän sitä todennäköisesti harkitaan. Ja tietyllä tapaa, kun me ajatellaan niin kuin nykypäivän ostajia, niin nykypäivän ostajathan on tietyllä tapaa niin kuin vallassa suhteessa siihen, minkälaista se oli esimerkiksi 10 vuotta sitten. 10 vuotta sitten, jos me katsottiin tiettyä tuotetta tai palvelua, niin se ei läheskään ollut yhtä helppo vertailla sitä tuotetta niin kuin muiden kilpailijoiden tuotteisiin tai lähteä hakemaan verkosta tietoa. Nyt se mielenkiintoinen asia kuitenkin näissä samoissa kävijöissä on se, että 76% niistä ostajista, jotka ostaa sen tuotteen tai palvelun, niin päätyy ostamaan sen ensimmäiseltä yritykseltä, johon he ottaa yhteyttä.
Tämän takia se on tosi tärkeää, että me saadaan ne ihmiset ottamaan tietotapaa se yhteys meihin, saadaan se keskustelua avattua ja sitä kautta saadaan myös sitten taas se konversio syntymään. Ja se, mikä nämä kaikki oikeastaan nivoo yhteen, on se, että markkinoit tällä hetkellä kaikki kamppailee liideistä. Kilpailu liideistä on todella korkea ja pyritään koko ajan niin kuin enemmän saamaan liidejä konvertoitua markkinasta, jolloin te ette ole yksin siinä markkinassa, vaan siellä pääsee suoraan niin kuin taistelemaan. No nyt se, että minkä takia 96% vierailijasta ei ole valmiit ostamaan, johtuu siitä, että sulla on tietotapaa ostajia eri ostopolun eri vaiheissa. Se hankaluus tietotapaa niin kuin nykypäivänä on se, että meidän verkkosaittihan kohtelee näitä kaikkia kävijöitä yhdellä ja samalla tapaa, eikä se millään tavalla personoi sitä verkkosivukokemusta näihin eri ostoprosessin vaiheisiin. Nyt jos me ajatellaan, että me tavoitetaan ihminen, vaikka mä tykkään käyttää ilmalämpöpumppu esimerkkiä Järvenpäästä, ja otetaan esimerkki, että mä näen mainoksen Facebookissa, että näin paljon sä voit säästää sun lämmityskustannuksista ilmalämpöpumpun avulla. Jos en mä koskaan ajatellut sitä asiaa aikaisemmin, niin mähän vastuun tietoiseksi siitä, että mulla saattaisi olla tarvetta ja mulla saattaisi olla ongelma. Jonka jälkeen mä tuun ekaa kertaa sinne sivustolle. Mutta jos mä kirjoitankin nyt, että ilmalämpöpumppu Järvenpää Googleen, niin mä teen itse tietyn asian, jolloin mä oon lähtökohtaisesti ainakin kiinnostunut tai mahdollisesti jo vertailemassa tai tekemässä sitä päätöstä. Mutta tietotapaa se verkkosaitti ei ota kumpaakaan näistä huomioon, vaan se viesti siellä verkkosaitilla on käytännössä niin kuin aina sama kaikille näille vierailijoille. Nyt se, niin kuin mitä me ollaan ehkä Liiduussa huomattu, on se, että meidän mielestä ne ihmiset tarvii tietotapaa niin kuin erilaista tukea siinä ostoprosessin eri vaiheessa. Mulla oli esimerkiksi omassa perheessä tosi mielenkiintoinen kokemus, jossa tämä tuli mulle vahvasti esiin noin 1,5 viikkoa sitten viikonloppuna, kun mun puoliso tuli kysymään multa, että Mikael, että mä haluan nostaa tällaisen kärsäriikkunanpesijän. Hän oli siis nähnyt talon.comin mainoksen Facebookista kärsäriikkunanpesijöistä. Ja sitten hän tuli mulle kysymään, että hei Mikael, mikä näistä pitäisi ostaa? Ja siellä oli käytännössä 3 eri mallia, kaikki 3 eri hintaisia. Ja kun mä luin niitä kuluttajana, niin mä en ihan hirveästi niin kun ymmärtänyt niiden niin kun eroja. Jolloin niin kun mun tietotapaa viesti mun puolisolle oli, että hei, käy lähikooraudassa, että ne osaa kertoa sulle sieltä ja todennäköisesti pystyt sieltä ostamaan sen tuotteen. Ja nyt tietotapaa toinen yritys teki mainontaa, mutta sitten taas se tuote käytiin ostamassa niin kun muualta. Koska tietotapaa se, mitä mun puoliso olisi tarvinnut, niin hän olisi tarvinnut validaatiota siihen, että hän on tekemässä sen oikean ostoksen oikeasta tuotteesta, ettei hän ole ostamassa liian kallista tuotetta, ja hän on ostamassa sen kyseisen tuotteen just sen oikean niin kuin, tuotteen, tai valitsemassa käytännössä sen oikean tuotteen näistä eri vaihtoehdoista. Nyt, koska hän ei saanut sitä, niin se ostos, vaikka hän tiesi, että hän tulee ostamaan sellaisen, jäi siitä verkkokaupassa tekemättä, ja lähdettiin käymään siellä niin kuin fyysisessä kivijalkomyymälässä, koska sieltä tarvittiin se tuki. Nyt ehkä se mun kysymys tässä vaiheessa liittyy siihen, että palveleeko teidän verkkosaitti kaikissa näissä eri ostoprosessin vaiheissa olevia kävijöitä. Ja se, että jos se palvelee, tai jos se pyrkii palvelemaan kaikkien, se ei todennäköisesti palvele ketään, jonka takia on mun mielestä pari eri vaihtoehtoa. Yksi on luoda ne interaktiiviset sisällöt sinne sivustolle, joka mahdollistaa, että se saitti periaatteessa mukautuu sen ostajapolun eri vaiheisiin, tai toisessa vaihtoehdossa valitsee vain tietyt kohderyhmät, johon keskittyy, ja myös määrittelee ne omat markkinointitoimenpiteet sen mukaan. Syy, minkä takia mä nostan tämän esiin, on se, että jos me katsotaan niitä ostopolkuja tänään, niin yleisesti se, että mennään tuolta tietoisuudesta tuonne päätöksen asti, se ostoprosessi on monesti paljon pitempi, kun sitten taas tavoittaa niitä ihmisiä, jotka on siinä ostoprosessissa pitemmällä. Sen takia se on tosi tärkeää, että pyritään ymmärtämään se koko asiakkaan niin kuin ostopolku, jotta pystytään tekemään ne kaikki oikeat markkinointitoimenpiteet sen ympärillä. Mutta se, mikä meidän mielestä on paras tapa oikeastaan rakentaa toi polku ja
moni saattaa hämääntyä siitä, kun me puhutaan webinaarista, missä mitataan koko asiakkaan koko konversiopolkua, niin siihen, että miten me katsotaan sitä niin kuin meidän näkökulmasta, että me ei haluta katsoa vaan ja mitata konversiopolkua sen mittaamisen ilosta, vaan myös siitä näkökulmasta, että miten sitä konversiopolkua pystytään nopeuttamaan ja saamaan sitä kautta se paras hyöty niistä eri kampanjoista. Eli tehdään sitä mittaamista, jotta siitä pystytään aidosti saamaan liiketoiminnasta arvoa irti, eikä pelkästään geneerisiä numeroita. Mutta tässä kun mennään oikeastaan eteenpäin, niin me nähdään se, että yksi tapa ottaa yhteyttä tai käydä sitä ostoprosessia läpi, ja se oli kaikille. Jos me katsotaan kaikkia ihmisiä nyt, jotka on tässä webinaarissakin mukana, jos te mietitte omaa tuttavapiiriä, niin te olette varmaan samaa mieltä, että teette päätöksiä niin kuin eri tavalla. Mä oon enemmän itse sellainen riskinottaja, joka tykkää vähän niin kuin luottaa omaan intuitioon. En tee sellaista supersyvää researchia siitä, että hei, mitä tehdään. Et hyvä esimerkki oli kanssa, olen auttanut niin kuin veljeni kanssa kiipeilemään. Mun veli on tosi insinöörimäinen, tutkii kaiken mahdollisen niin kuin ostoksesta, mitä hän voi tehdä. Ja sitten hän linkkasi mulle kiipeilykengät ja laittoi, että hei, että mitkä sä näistä haluat. Siellä oli kymmeniä kiipeilykenkiä. Mä olin, kato. Jos mä valitsen näin, niin mä valitsen näin ulkona ja hinnan perusteella, että mä lähden näitä tutkimaan. Ja sitten mä kysyn mun pikkuveljeltä, että mitkä se hänen mielestä on parhaat. Ja sitten sieltä tulee litania, että tässä on tätä. Ja mä oon silleen, että okei, Kristian, valitse. Et mä otan samat kuin siinä, että mä luotan siihen, että sä teet parhaan mahdollisen päätöksen. Jonka takia meidän pitää myös ymmärtää se tietotapa, että ihmiset toimii eri tavalla. Et mulle olisi riittänyt kuvat ja hinta. Ja sitten taas mun pikkuveli tarvitsee tosi paljon niin kuin lisätietoa sieltä, ennen kuin hän on valmis tekemään sen ostopäätöksen. Ja nyt jos me lähdetään katsomaan, niin kuin, miltä ne ostopolut sitten käytännössä niin kuin näyttää, kun me katsotaan tuota aiempaa niin kuin rakennetta, niin me nähdään, että ne ihmiset, jotka tulee esimerkiksi sieltä tietoisuuden kautta, niin nämä ostopolut saattaa niin kuin näyttää tämän tyyppiseltä. Nyt se hankaluus, kun mä juttelen yritysten kanssa heidän omasta analytiikastaan, niin mä sanoisin, että ehkä 98% kaikista yrityksistä mittaa vaan sitä viimeistä klikkiä. Eli nyt jos mä ajattelen esimerkiksi sellaista niin kuin ostoprosessia, mistä kerroin aikaisemmin, että mä olisin ostanut ilmalämpöpumppua järven päästä, mä oon nähnyt Facebook-mainoksen, mä kiinnostun siitä, että mä voin säästää rahaa, niin meillä mä en otan niin paljon kantaa sisustukseen. Mä oon paljon enemmän easy going, mulle riittää, että asiat on käytännöllisiä, puolesta tykkää, että asiat näyttää tietyn tyyppiseltä. Jolloin niin kuin, jos mä ostan ilmalämpöpumpun, niin mä todennäköisesti konsultoisin häntä eka. Joka ajautus periaatteessa siihen, että mä en tee sitä ostoa sillä samalla verkkosivuvierailulla ja todennäköisesti en myöskään tekisi 3,000 euron ostosta sillä samalla niin kuin hetken mielijohteesta, vaikka niin kuin tykkäänkin niin kuin nopeista ostoista, niin se vaatisi useamman kosketuspisteen. Nyt jos mä katsoisin suurimmassa näiden ilmalämpöpumppujen niin kotisivuja, ne todennäköisesti mittaa sitä, että okei, Mika tuli alkuun Facebookista, sitten se tuli uudelleen vaikka suoraan sivustolle, ja sitten se näki vielä Google-mainoksen, jonka jälkeen hän osti. Niin todennäköisesti tämä yritys mittaisi vaan sitä, että okei, Google AdWordsin kautta tuli konversio, vaikka se ostoprosessi on ollut huomattavasti pitempi. Se hankaluustietotapa, mikä tulee markkinoinnista tänään, on se, että sä et voi mitata vaan sitä vikaa kosketuspistettä, vaan sun pitää käytännössä nähdä se koko ostopolku siellä, jotta sä näet, että mikä on se mainoskanava, joka herättää kiinnostuksen, mikä on se kanava, joka ylläpitää ja ruokkii sitä kiinnostusta, ja mikä on se kanava, joka sitten loppupeis konvertoi sen kävien niin kuin liidiksi asti. Ja se perushankaluus, jos me mietitään niin kuin yhteydenottolomakkeita tänään, niin hän on se, että ihminen on lähtökohtaisesti tosi pitkällä siellä ostoprosessissa jo ennen kuin hän tekee sen ostopäätöksen tai pyytää ylipäätänsä yhteydenottoa. Se on melkein sama kuin jos mietitään, että menisitte niin kuin vaikka XXL:ään tänään ja ekana asiana, kun sä pääset niin kuin liikkeeseen sisään, sut kysytään, että okei, no mitä sä haluat ostaa? Me suomalaisethan säikähdetään, me ollaan silleen, että hei, että take it easy. Mä haluan hetken katsoa niin kuin tätä rauhassa. Ja tästä oikeastaan päästään ehkä niin kuin silleen yhteen isommista niin kuin markkinointiopeista, mitä mä oon koko niin kuin työurani aikana kokenut.
Tämä on sinänsä mielenkiintoinen, koska tämän opetti mulle 2-vuotias tyttäreni ja orava. Ja syy, minkä takia niin kuin mä kerron tämän, että tämä mun mielestä havainnollistaa tosi vahvasti sitä, niin kuin, miten markkinointi toimii ja miten me ei tietotapa niin kuin, ymmärretä meidän niin kuin, asiakkaita. Ja se oikeastaan, niin kuin, mitä mulle tapahtui noin 4,5 vuotta sitten, me muutettiin silloin Helsingin keskustasta Vantaalle päiväkumpuun. Ja mun tytär oli silloin 2-vuotias. Ja hän oli aivan superinnossa, kun hän näki takapihalla oravia. Ja innokkaana isänä mä olin silleen, että hei, mielenöntä lähdetään kesyttämään tätä oravaa. Ja meni lähikauppaan, hain pähkinöitä. Että tämä orava selkeästi, että oravat yleisesti tykkää pähkinöistä. Ja me mentiin takapihalle, mä annoin pari pähkinää tyttärelleni, joka lähti kävelemään sitä oravaa kohti. Ja se orava ampas aivan salamana puu. Ja se, mitä oikeastaan tapahtui sen jälkeen, oli, että lamppu syttyi, ei vitsi, että mulla on jotain, mitä tämä asiakas periaatteessa tai tässä tapauksessa tämä orava haluaa, mutta silti, vaikka mä lähden viemään sitä hänelle, niin se ei ole välttämättä se oikea lähestymistapa, koska sieltä puuttu luottamus. Ja se, mitä oikeastaan niin kuin tapahtui sen jälkeen, niin me lähdettiin sisälle, mä jätin muutaman pähkinän siihen pihalle, orava kävi hakemassa ne heti, kun me oltiin sisällä. Meni ehkä 2-3 viikkoa, niin me saatiin olla jo ulkona katsomassa, kun oltiin sanotaan 5-10 metrin päässä orava oli tottunut, että hei, et ei nää tee mulle mitään pahaa. Ja olisiko se mennyt muutama kuukausi, niin sitten sen jälkeen se orava kävi mun kädestä hakemassa ne pähkinät. Kunhan mun tytär oli sanotaan siellä 5 metrin päässä edelleen. Ja tietotapa, että me katsotaan niin tosi montaa niin meidän markkinoiden toimenpidettä, me yritetään tuottaa arvoa, mutta me ollaan aika aggressiivisia siitä. Me ei tehdä sitä sillä tavalla, mitä se asiakas meidän verkkosajittelu haluaa, vaan me tehdään se aika paljon niin meidän omin ehdoin ja silleen, että me halutaan tietty lopputulos. Sen sijaan me keskitytään siihen, että me tuotetaan arvoa ja ennen kaikkea lisäarvoa sille potentiaaliselle verkkosuunvieraille tai tässä tapauksessa oravalle, jonka jälkeen hän huomaa, että hei, meillä on hänen parhaat intressit mielessään, koska mun mielestä hyvä markkinointi ennen kaikkea tuottaa arvoa. Ja se on se, niin kuin, mistä kaiken pitäisi lähteä niin kuin liikkeelle. Mutta miten tämä kaikki nyt oikeastaan niin kuin nivoutuu yhteen, niin on se, että jos me katsotaan niin yhteydettä lomakkeen, niin hän toimii pääasiassa niin kuin ostoprosessin niin kuin loppupäässä, kun sitten taas nämä eri työkalut, mitkä Liidulla mahdollistaa sen, että sä pystyt mukauttamaan sitä niin kuin asiakaskokemusta, niin toimii siinä ostoprosessin joka vaiheessa, jolloin se ultimaattinen tavoite meillä, niin meidän analytiikkatyökalulla ei ole vaan kertoa, että no, että hei, Facebookin kautta tulevassa konversiossa kestää keskimäärin 7 päivää, vaan hei, pystytäänkö me nopeuttamaan sitä? Koska mitä vähemmän kosketuspisteitä sä tarvit ja mitä nopeammin se konversio saadaan niin tuotettua ja mitä nopeammin me pystytään tuomaan se arvo sille asiakkaalle, mitkä hän tarvii tehdäkseen sen päätöksen siinä ostoprosessissa, niin sitä edullisemmaksi niiden liidien generointi myös tulee. Koska meidän mielestä se kaikista paras tapa tietyllä tapaa, jos me katsotaan niin kuin sitä yleistä niin kuin kokemusta, niin on luoda niitä interaktiivisia sisältöjä, koska se on pohjimmiltaan se tapa, millä sä jopa keskustelet sun verkkosivun vierailijoiden kanssa. Ja nyt jos me mietitään sitä, että me mentäis vaikka sinne XXL:ään, ja sä et kysy siltä myyjältä mitään, vaan hän vaan puhuu, eihän se tietyllä tapaa toimi. Vaan se pitää olla dialogi, jossa 2 henkilöä käy sitä keskustelua. Ja periaatteessa me rakennetaan se sitä kautta, että se myyjä tietyllä tapaa määrittää sen frameworkin, mitä kautta sitä ostopolkua kuljetaan, mutta autetaan sitä asiakasta kysymään ne kysymykset, jotka siellä saattaa olla siinä ostoprosessin niin kuin blokkereina. Oli se ihminen tiedostanut niitä tai ei. Koska niin kuin se, miten me katsotaan niin kuin interaktiivista sisältöä, niin se on meidän mielestä niin kuin aktiivisiin kysymyksiin niin kuin vastaamista, joka periaatteessa reaaliajassa ohjaa sitä ihmistä tiettyihin lopputuloksiin, jotka me tiedetään, että on sille potentiaaliselle niin kuin asiakkaalle ne kaikista relevanteimmat. Me monesti kuvitellaan, jos me ajatellaan vaikka Liidulla on paljon asiakkaita esimerkiksi niin kuin IT-puolella tai Raksa-puolella. Jos me otetaan vaikka kattoremontti, niin en mä tiedä teistä, mutta siis en mä pidä itseäni mitenkään
kvalifioituneena henkilönä ostamaan niin kuin kattoremontti. Mä en ymmärrä niistä mitään. Se ei ole mun ison kiinnostuksen kohde. Mä en myöskään tiedä, että miten kattoa pitäisi huoltaa. Jonka takia se, että siellä pystyisi olemaan, mä osaan vastata kysymyksiin, näkyykö siellä sammalta, näkyykö sieltä yhtään haljenneita tiiliä tai tällaista, niin kyllä mä pystyn niihin vastaamaan. Ja ton tyyppisen kokemuksen luominen esimerkiksi mulle, että hei, testaa, että onko sun katto kunnossa tulevaa talvea varten, niin se tuottaa mulle mielettömästi arvoa. Mä osaan niin kun katsoa suurimman osan niistä asioista, jos ne osataan kysyä multa, mutta mä en välttämättä itse osaa mennä niin kun arvioimaan niitä. Ja nyt jos me mietitään, niin kun, että miten tämä kaikki niin kun nivoutuu yhteen, niin mehän ajatellaan sitä sitä kautta, että kun sulla on verkkosivulla kävijöitä, ne kävijät on pakko aktivoida ekaksi. Sun pitää ymmärtää, ketä ne on, mistä ostoprosessin vaiheessa ne on, ja mitä tietoa niille pitää näyttää niin kuin milloinkin. Sen jälkeen, kun sä oot tehnyt ton, niin se konversio periaatteessa tapahtuu luontaisena seurauksena. Et tosi moni ajattelee, että okei, lisätään konversiopisteet verkkosivustolle, niin se auttaa. Ei. Se, että sä teet sun niin kuin book a demo -painikkeesta isomman tai ota yhteyttä sivu ja enemmän tilaa, niin eihän se niin kuin ratkaise sitä. Mutta ennen kaikkea tuo aktivoiminen on se kaikki, niin mistä se alkaa. Ja sitten sen jälkeen, kun sä oot konvertoinut niitä, niin sitten sen jälkeen päästään siihen, että sun pitää ymmärtää, että miksi ne aktivoitu, mitä sä voisit aktivoida niistä lisää, jotta sä pystyisit saada niistä enemmän niin liidejä vielä jatkossa. Ja nyt oikeastaan niin kun se, että miksi tämä asiakaspolun mittaaminen, aika rohkeeta ehkä tiedotapa sanoa, että se on niin kun rikki. Se on rikki, koska yritykset ei myöskään saa käyttää noita konversiopisteitä niin kuin käytännössä silleen, miten niitä todennäköisesti pitäisi ja ehkä kannattaisi tietyllä tapaa käyttää. Nyt, jos mä katson sitä, että, tai sitä esimerkkiä, mistä kerroin jo aikaisemmin, että ihminen tulee Facebookista, klikkaa sun verkkosivulla ja konvertoituu, niin se oli niin kuin 2007 lukua. Nyt tietyllä tapaa ihminen näkee mainoksen Facebookissa, sitten se tulee sun verkkosivusta, sitten se lähtee. Sitten tulee uudelleen Google Adsista, se ei taaskaan konvertoidu, sitten se palaa LinkedInin ja se konvertoituu. Nyt me ei voida vaan katsoa sitä, että okei, LinkedIn toi konversio, vaan sun pitää nähdä se koko asiakaspolku, että sä pystyt tekemään ne päätökset tietyllä tapaa oikein. Tähän löytyy tänään jo työkaluja, ne on vaikeakäyttöisiä. Se, mitä me ollaan pyritty niin kuin Liidulla rakentaa tähän, on se, että miten sä pystyt koko sen ostopolun näkemään. Ei pelkästään sille, että sä näet tämän päivän liidit, mutta että sä pystyt katsomaan myös niin kuin vaikka takautuvasti erityyppisiä liidejä, jotka on ajautunut vaikka myyntiprosessissakin niin kuin tiettyyn vaiheeseen sitten, joka antaa sulle sitten koko asiakaspolusta siitä pisteestä, kun se ihminen tulee ekaa kertaa sinne saitille, niin siihen pisteeseen, että hän tulee esimerkiksi kaupalle, niin näkee sen kaiken. Koska muuten me tehdään päätöksiä tietotapaa toinen silmä suljettuna, ja kuten teistä kukaan ei toivon, että mä lähden tänään liikenteeseen silleen, että vedetään laput silmille. Mä muistan nämä reitit siis suurin piirtein, niin se voisi olla niin kuin suhteellisen pelottavaa. Niin samalla tavalla niin kuin monesti markkinointibudjettia käytetään tänään, että joku asia on joskus toiminut, me katsotaan sitä vikaa kosketuspistettä, mutta sitä vikaa kosketuspistettä ei välttämättä ikinä tulisi, jos ei siellä olisi niitä aikaisempia kosketuspisteitä puolestaan niin kuin mukana. Ja nyt oikeastaan päästään siihen, että mikä tämä meidän niin kuin uusi analytiikka-ominaisuus on ja siihen, että mitä arvoa se pystyy tuottamaan. Ja sitä kautta niin kuin me mitataan ne koko niin kuin ostopolun käytännössä niin kuin kaikki eri vaiheet. Mutta mä ajattelin, että puhe on hienoa. Mä ajattelin, että mä näytän teille lyhyesti, että niin kuin miltä se näyttää, minkä tyyppisiä niin kuin ominaisuuksia siellä on sisällä, koska se havainnollistaa sitä teille vielä niin kuin huomattavan paljon niin kuin paremmin. Mut katsotaan tuo läpi ja katsotaan, että niin kuin, mitä se pystyy teille tuomaan. Nyt osa teistä on ehkä käynytkin Liidun uudessa hallintapaneelissa. Täällä moni asia ei ole mitenkään supermerkittävästi niin kuin muuttunut, mutta se mihin me keskitytään tänään on oikeastaan tämä. Eli nyt mä pystyn näkemään kaikista niistä liideistä, joita mulla on konvertoitunut, mikä on se ensimmäinen kanava, mistä ne on tullut sisään, mikä on nurturoinut näitä,
ja mikä on ollut se aktivoiva kanava. Keskimäärin meidän liidellä kestää 12 päivää konvertoitu, ja ne käy kolmella eri sivulla ennen konversiota. Tämä on aika geneeristä data. Tämä ei mun mielestä tuota vielä niin kuin mitenkään merkittävän paljon. Tämä on enemmän semmoinen, että okei, mä haluan nähdä, ymmärtää lisää. Ja sitten tullaankin tänne meidän Advanced Source Insightsiin, josta me päästäänkin sukeltamaan nyt todella paljon syvemmälle siihen, mitä täällä nyt oikeasti tapahtuu. Mä näen täältä yleisesti sen, että okei, viimeisen kuukauden aikana mulla on tullut 1000 konversiota. 85% on konvertoitunut ekalla sivusta käynnillä. Moni teistä miettii varmaan, että okei, ei käy järkeä. Ja tietyllä tapaa sen takia se on tosi tärkeää, että mä pystyn filtteröimään näitä. Nyt jos mä otan täältä esimerkiksi, me tehdään tosi paljon erilaisia niin kuin oppaita. Ja otetaan täältä vaikka bottikategoriat. Ja meillä on täällä erilaisia guide download, comparison material, case studies ja muut. Niin nyt mä näenkin, että se tipahtaa merkittävästi. Ja jos mä otankin täältä eri aikajaksoja, että katsotaan vaikka tammikuun vai helmikuun, niin mä näen, että näistä, jotka on ladannut näitä meidän eri oppaita, 24% vaan konvertoitu ekalla sivustokäynnillä. Markkinoissa aina puhutaan, että nämä on loistavia liidimagneetteja. Tietotapa on varmasti totta, mutta jo nyt, jos mä katson, että me markkinoitaisiin näitä myös Facebookissa, kuten me ollaan joskus tehty, niin Facebook ei ole ollut kovinkaan hyvä kanava näiden markkinoimiseen. Mutta sitten taas Google on toiminut, ja esimerkiksi myyntiprosessi eri vaiheessa, missä meillä on Directia, niin toimii tosi hyvin. Se mielenkiintoisin juttu on näistä, että ne, jotka konvertoituu ekalla visiitillä, ne katsoo 3 sivua ennen konversiota, mutta sitten taas ne, jotka tarvii enemmän kosketuspisteitä, tarvii keskimäärin jopa 4 sessiota ennen konversiota. Ja täällä me pystytään näkemään erityyppiset liidit nyt, että suurimmalla osa näistä nämä konvertoituu vasta sen jälkeen, kun siellä on 4 plus sessiota. Ja mä pystyn täältä näkemään myös kaikki, että miten eri mainoskanavat toimii noihin erityyppisiin niin kuin liideihin. Nyt se mielenkiintoinen juttu on täällä, että tosiaan että me pystytään kaikkia näitä erityyppisiä niin kuin liidejä suorittamaan keskenään. Eli mä voisin täältä nyt ottaa vaikka toisena meidän webinaarit, jotka on meidän online-eventtikategoriassa. Ja me näemme, että tämän takia täällä on niin korkeat konversiot. Ja esimerkiksi taas tämän tyyppisen liidien konvertoimiseen, niin Facebook on niin kuin ylivoimaisesti paras kanava. 4. session jälkeen direct ja newsletterit toimii paljon paremmin kuin sitten taas ensimmäisessä vaiheessa paid social Facebook. Niin kuin ylivoimaisesti niin kuin parhaat kanavat näihin. Mutta tosiaan siis vaihtoehtoja, miten näitä pystyy filtteröimään, on paljon. Me pystytään katsoa, että miten liidit eri toimialoilta käyttäytyy, miten erikokoiset yritykset käyttäytyy. Kaikki meidän nykyiset asiakkaat tietää, että tuonne bottikeskusteluun pystytään käyttämään tuollaisia tunnisteita, jolloin pystytään segmentoimaan. Meillä on asiakkaita, jotka käyttää liidun botteja muun muassa niin kuin rekrytoinnissa. Niin siellä voisi olla vaikka kysymys, että onko sulla työkokemusta 1-2, 3-5 vuotta vai yli 5 vuotta. Ja katsoin, no miltä näyttää toi hakemusprosessi niillä, joilla on vaikka yli 5 vuotta kokemusta. Mitkä on ne kanavat, jotka tavoittaa tämän tyyppiset niin kuin henkilöt parhaiten. Niin tämä antaa ihan mielettömästi siinä mielessä niin kuin arvoa siihen niin kuin omaan markkinoinnin tekemiseen, koska ymmärretään tietotapaa 360 kulmasta kaikki, että mitä siellä oikeasti sitten niin kuin käytännössä niin kuin tapahtuu. Mutta tässä vaiheessa oikeastaan niin kuin voitaisiin ottaa myös niin kuin yleisöltä kysymyksiä ja fiiliksiä siitä, että miten te näette tämän tyyppisen lähestymisen siinä niin kuin omassa markkinoinnin niin kuin tekemisessä. Teettekö jo tänään monivaiheista konversiomittaamista vai tehdäänkö se pääasiassa sille, että mitataan vaan sitä viimeistä kosketuspistettä? Tuolta yksi kommentti tulikin, että ei tehdä konversiomittaamista sen takia, että se on vaikeaa. Ja tuosta tietyllä tapaa täysin samaa mieltä. Se hankaluus tuleekin nimittäin niin kuin just tietyllä tapaa siitä näkökulmasta, että se vaatii tekkitiimiltä tukea siihen. Onneksi, että pystytään laittamaan kaikki niin kuin attribuutiomallinnukset ja muut.
Ja se, niin kuin, mitä me nimenomaan just ajateltiin Liidus, kun me lähdettiin tämän tyyppistä lähestymiskulmaa niin kuin rakentamaan meidän tuotteeseen, niin oli se, että me haluttiin tehdä se mahdollisimman helpoksi. Että yksi asia, mikä ohjaa meidän tuotekehitystä vahvasti, on se, että miten me pystytään tekemään ne asiat, mitä kaikista teknisesti kehittyneimmät markkinoille tekee, niin miten me pystytään tekemään se silleen, että kaikki markkinoit pystyisi tekemään sitä niin kuin todella helposti. Tänään tuntuu olevan vielä snadia aamukankeutta. Pääsiäisen jälkeen normaalisti tulee aivan mielettömän paljon kysymyksiä. Mutta päästetään kaikki aloittamaan viikko tälleen tiistaista. Ja mitä vaan kysymyksiä tulee tai haluatte jutella niin privaatisti, niin laittakaa mulle viestiä, niin mielelläni autan teitä tämän prosessin käynnistämisessä. Ja autan myös tuossa, että miten siitä ostopolusta saadaan tuotosti systemaattisempi. Hei, kiitos kaikille, että olitte linjoilla ja seuraavat webinaarit järjestetään noin 2 viikon päästä jälleen eri aiheen alueen tiimoilta. Kiitos!